uutisten aika! Tule katsomaan! Uutiset! Kotimaan uutisista hyvää iltaa. Hämeenlinnan käräjäoikeus on tuominut 44-vuotiaan lahtelaisen naisen vuoden ehdottomaan vankeuteen törkeästä tietoliikenteen häirinnästä. Nainen oli soittanut viime talvena 4 kuukauden aikana Hämeen hätäkeskukseen hätänumeroon yhteensä 12 042 kertaa. Puhelut olivat lyhytkestoisia, eikä nainen puhunut hätäkeskuksen virkailijoille mitään. Matti Iloliemi. Turkulainen aviovaimo telkäsi 14-vuotiaan miehensä toisen kerroksen makuuhuoneeseen, jotta tämä ei karkaisi hakkaavan janon kiusaamana kapakkaan jatkamaan ryviskäilyä kavereidensa kanssa. Makuuhuoneessa kärvistellessään herra Teppo Tiskari muisti lapsuutensa Tarzan elokuvat ja yritti päätä vankilastaan loikkaamalla ikkunasta läheisen puuhun sillä seurauksella, että hän putosi maahan 5 metrin korkeudesta ja onnistui murtamaan kätensä, nikkansa ja toisen jalkansa. En muistanut, että Tarzan oli minua vanhempi. Mies kommentoi tapahtunutta. Seuraavaksi ulkomaan uutiset. Sirkka-Liisa, antaa mennä! Poliisi on pidättänyt Yhdysvaltojen terrorisoinnin naamioidun peräruiskebandiitin, joka tunkeutui asuntoihin kuljetuspalvelun läheteeksi naamioituneena ja antoi sen jälkeen asukkaille väkisin voimakkaan peräruiskeen. Itse asiassa kuultuna kertoi peräruiskebandiitti Juanu Manu Ruiku Julio 43 pyrkineensä tekemään ihmiskunnalle palveluksen, koska ummetuksesta kärsivät ihmiset ovat vihaisia ja kykenemättömiä sosiaalisiin suhteisiin. Hän paljasti myös lähettäneensä presidentti George W. Bushille kirjeen ja suositellessa tällekin peräruisketta Valkoisen talon sisäisen jännityksen helpottamiseksi. Kiitos Sirkka-Liisa. Äskettäin Ranskassa korkein oikeus kielsi 2 opettajaa pitämästä pakastearkussa kuollutta äitiään. Pariskunta oli ajatellut säilyttää ruumiin, kunnes se voitaisiin tulevaisuudessa lääketieteen kehityttyä herättää henkilö. Ja sitten urheiluun. Englantilainen Daily Telegraph lehti ylisti menneellä viikolla naispuolista ratsupoliisia, joka valvoi järjestystä Hillsboroughissa järjestetyssä jalkapalloottelussa. Kun känninen jalkapallofani huusi poliisille, "Hei, sun hevosellasi on turpa vahdossa", vastasi poliisi kylmän rauhallisesti. "Niin olisi sinullakin, jos olisit ollut 2 tuntia minun jalkojeni välissä." Vielä ulkomailta. Kanadalainen luonnokainen joutui ajamaan niin sanotun ison hänen innoittavana 19 kilometrin tuntinopeutta ehtiäkseen missään. Näiden määrä oli yliannostuksen proteiinijuomaa, joka vilkastutti vuoden toimintaa ällistyttävällä tavalla. Tässä kiireessä mies joutui ylittämään nopeusrajoituksen lähes 2-kertaisesti. Määräkin Katarina ei huittanut tavallaista tuomaria, joka määräsi 360 euron sakot. Well, shall I wait? Well, shall I wait?